Moro, mä oon Antti Jussi, 18-vuotias opiskelija Salosta. Mä oon töissä maatalouspuolella ja mä kasaan Antin asiakkaiden kuivureihin elevaattoriputket. Mun työssä käsitellään monia erilaisia työkaluja ja mä käytän trukkia. Ekana päivänä oli paljon opittavaa, mutta sitten ne opit tarttuu tosi nopeasti. Työssä mukavinta on työseura ja työilmapiiri. Työ on hyvin erilaista Antilla riippuen siitä mitä sä teet, mutta joka työssä tulet varmasti viihtymään. Työ sopii kaikille, jotka haluaa töihin mukavaa ilmapiiriä ja tienaamaan rahaa. Moi, mä oon Kristo. Mä oon 19-vuotias ja mä oon nyt kesätöissä Antilla. Toimin Antilla pakkaamossa ja työskentelen Antin marinapuolella kasaamassa ovia ja ovin lukkoja. Parasta töissä on työporukka ja mukava työyhteisö.